Mä nyt ensimmäisen kysymyksen itse asiassa heitän täältä Helsingin kaupungille. Herättikö Marjo Tervan puheenvuoro jotain teissä ajatuksia? Erityisesti nyt mä mietin näitä, mitä hän on havainnut työssään, näitä puutteita ja haasteita. Pari kommenttia. Eli Helsingin kaupungin hoitotakuu, se on 3 kuukautta. Se on meillä, niin kuin, että ei ole 6 kuukautta eikä 2 vuotta, että se on se 3 kuukautta. Mitäs muuta? Oli mulla joku muukin kommentti tässä näin, mutta että se unohtui. Toi oli ehkä se tärkein tällainen niin kuin suoraan. Tiina näköjään haluaa sanoa jotakin. Joo, oikeastaan haluan sanoa, että olen, mun mielestä oli hyvät slaidit ja olen hyvin pitkälti samaa mieltä ja oikeastaan aika ylpeäkin siitä, että vaikka meillä on paljon potilasmateriaalia niin, ja hyvin erilaisia Helsingissä, niin kyllä niin kuin enemmän se tavoite siihen suuntaan, että se yksilöllisyys siellä kuultaisiin ja lähdetään vastaan hyvinkin pitkälle, mitä vaan ikinä kyetään siihen, että potilas saisi niin kuin sitä yksilöllistä ja toipumisvaiheen mukaista hoitoa. Kiitoksia. Entäs herääkö nyt muille kysymyksiä joko Marjolle tai Helsingin kaupunkiin? Nyt taas rohkeasti. Siellä ehkä Airi viittailee siellä jotenkin. Airi viittailee täällä sellaisesta. Mä puhuin tuon Helena Vorman kanssa näistä opioiden korvaushoitopäivistä pari viikkoa sitten, ja hän sanoi sitä semmoisena niin kuin terveisinä tänne päiville. Viittasit tähän myöskin tähän sote-uudistukseen ja mielenterveys- ja päihdehuoltolakien uudistukseen. Siinä samassa yhteydessä tarkastellaan tietysti tätä opioiden korvaushoidon asetusta. Ja me tullaan sen palautekyselyn yhteydessä teille esittämään niin kuin kysymys tästä asetuksesta ja sen asetuksen muutostarpeista. Eli tämä on ihan vain tällaisena niin kuin virityksenä, että jos ajattelee, että käypä hoitosuosituksia niin kuin ollaan päivittämässä, mutta myöskin tämä iso niin kuin lakipohja niin kuin tosiaan tässä päivittyy, että minkälaisia ajatuksia siitä muutostarpeesta on. Mutta se tulee teille sitten päivien jälkeen palautekyselyn yhteydessä. Sen verranhan voisi todeta tuossa, että näihin tulee sitä sote-rakennelainsäädäntö, niin nythän on valmisteilla tämä laki sosiaalihuollon ja terveydenhuollon asiakkaan kautta potilaan itsemääräämisoikeudesta ja siihen liittyvistä rajoitteista. Ja siinä samassa myös sitten arvioidaan päihdehuoltolakia ja mielenterveyslakia. Ja nämä työryhmät on nyt kokoontunut, että voi olla, että joitakin säännöksiä on sitten vähän eri mallilla sitten seuraavassa seminaarissa. Mutta siitä varmaan kuullaan tuossa, kun työryhmä päättää helmikuun lopulla työskentelynsä. Ja hallituksen esitykset näistä uudistuksista on tarkoitus tulla keväällä. Ja että ne tulisi sitten voimaan 2020. Ja nyt kun tämä päihdehuoltolain perusteella tämä asetus on, niin se tulee siinä sitten mukana. Et varmaan nyt kannattaa sitten kiinnittää ja viedä Airin kautta sitten ne terveiset, että mitä muutoksia sinne on tarvetta. Joo, kiitoksia. Ja sitten on yleisöstä nousee kysymyksiä siellä. Ole hyvä. Moro Marjo. Suojasalmen Jussi Sovatek-säätiöstä. On erittäin hyvä, että opioidiriippuvaisten korvaushoidosta on asetus ja kuuluu hoitotakuun piiriin. Kysymys sulle, että onko esitetty, että muihin riippuvuuksiin tehtäisiin myöskin yhtä velvoittavia ja oikeuttavia hoitotakuupykäliä? No, terveydenhuollon puolellahan nyt niiltä osin, mitä päihdehoito on terveydenhuoltoa, on hoitotakuu voimassa. Ja täällä, mikä oli tämä yhteneväiset kiireettömän hoidon perusteet, niin myös niitä sitten uusitaan. Että nämä hoitotakuusäännöksetkin voi olla, että ne on nyt tässä korjauksen alla, siinä joku työryhmä käsittääkseni. Sosiaalipalvelujen puolella ei tämmöistä vastaavaa, mutta siellä on tiettyjä määräaikoja sitten niiden päätösten täytäntöönpanossa. Hyvä. Kiitos. Ja seuraava on siellä OK-hankkeesta, Pirjetta Salomäki. Ihan lähinnä tarkennuksena ja kommenttina ja kolikon toiselta puolelta vähän kokemuksia, niin että ensinnäkin Helsingin kaupunki kyllä ostaa palveluostoja myös kuntouttavaan korvaushoitoon palveluntuottajilta. Ihan tarkennan, kun tämä on valtakunnallinen. Sitten toinen näkökulma, että mikä mun mielestä nyt on ilahduttavaa viime vuosina, jos nyt Helsinkiä käytetään tässä esimerkkinä, niin Helsingissä
tosiaan se yksilöllinen hoitosuunnitelma tai kuntoutussuunnitelma on yksilöllinen, eli välttämättä siinä kohdassa, kun ihminen on sitten haittoja vähentävällä tai kuntouttavalla, mutta asettaa itselleen tavoitteet, esimerkiksi on haittoja vähentävällä ja esittää tavoitteet, kuntouttavat tavoitteet, niin ei tarvitse suoraan vaihtaa toiseen hoitoyksikköön, eli vaihtaa silloin omaa hoitajaa ja kenties hoitavaa lääkäriäkin. Eli siinä on liukuma, ja tämä suunta on mun mielestä semmoinen, jota me niin kuin syvästi kannatetaan, eli se, todella se yksilöllinen hoito- ja kuntoutussuunnitelma, jolloin myös ne hoitosuhteet pystyy olla, se on yksi niin kuin keskiössä tässä. Kiitos. Joo, hyvä huomio. Haluaako Helsinki kommentoida? Joo, ehdottomasti anteeksi, kyllä näin on, että sitä kuntouttavaa ostetaan, mutta se, että aivan juuri niin, että on sitä erityyppistä hoitoa potilasta kunnioittain, ja sitten nyt tämä lisänä, että nämä erittäin haasteelliset psykiatrista hoitoa tarvitsevat potilaat, että heidänkään ei tarvitse siirtyä, ja toivottavasti siis myöskään, niin kuin, että sitä psykiatrista hoitoa, psykiatrian poliklinikalla, päihdehoitoa meillä, korvaushoitoa jossain, vaan että me pystyttäisiin toteuttamaan tätä koko palettia yhdessä paikassa niin, että hänellä on se sama hoitaja ja toivottavasti myös lääkäri siinä samassa. Eli tämähän on niin kuin se fokus mun mielestä myös tuossa korvaushoidon mallissa, että se ajatus on ollut tätä, että tätä kohden mennään. Kiitos. Herääkö vielä kysymyksiä siellä ihan ylhäällä täällä oikeassa reunassa. Tänne päin, Elsa, tuonne. Nosta vielä käsi ylös, niin mikittäjä näkee. No niin, hyvä. Ja samalla mä kommentoin tässä, kun Marjo sanoi, että ei ole tietoa vielä, että milloin ne käypähoitosuositukset, niin sanoitko sä, Mauri, että ensi syksyllä uudet? Ei ole tietoa. Se kestää sen ajan, minkä se kestää, mutta mä arvioin, että menee ensi vuoden puolelle. No niin. Eli sitten kysymys sieltä yleisöstä. Okei, eli minulla oli kysymys tuosta vertaistyönteosta, että puhuitte siitä, että on korvaushoitoklinikoille halutaan vertaistyöntekijöitä, niin miten se edistyy tai miten se nyt pääsee vertaistyöntekijäksi tai onko siitä mitään rakempaa tietoa? Joo, haluatko Helsingin kaupunki kommentoida tässä? No, minä olen vain yksi ilmansuunta siellä Helsingissä, mutta ikävä kyllä aika ontuvaa on ollut, että mä olen ollut esimerkiksi itse vetämässä tuommoista niin kuin irrottautumisryhmää, jossa on meillä ollut vertaistukea niin kuin entiseltä korvaushoidossa olleelta potilaalta. Että tämän tyyppisesti itse toivoisin kovin, että me saataisiin niin kuin esimerkiksi tuollaisille aloittaville tai vasta valmentavassa hoidossa oleville potilaille, niin nimenomaan niin kuin suoraan sieltä korvaushoidosta omalta klinikalta potilaita, asiakkaita, jotka voisivat toimia semmoisena niin kuin vertaistuellisena tukena siinä hoidossa edetessä tai alussa ja ihan hoidossa ollessa, että olisi niitä semmoisia, miksikä nyt voisi kutsua sitten, mutta tukihenkilöitä suoraan sieltä korvaushoidosta, se on semmoinen niin kuin ainakin itsellä olisi sellainen toive, että vertaistukea on paljon, mutta ikävä kyllä ne on enemmän tämmöisissä ryhmämuotoisissa. Sellainen näppituntuma mulla on. Ja teillä ei ole vielä ajatuksia, että miten niitä sitten saataisiin, niitä kanssakulkijoita. Voi voi. No niin. Eli pyrkimys on kova, mutta vielä prosessit haussa ehkä vähän, että miten niitä saadaan sitoutumaan sitten, niitä vertaishenkilöitäkin. Ja siellä oli vielä yksi kysymys. Hyvä, no niin. Joo, tämmöinen. Mä olen itse hoitaja, että farmaseutti, ja teen kumpaakin työtä. Ja nyt aika paljon tässäkin kuulostaa siltä, että käytetään niin kuin potilas- ja asiakasnimikkeitä sekaisin tarkoittamaan samaa asiaa. Mutta ja toisaalta tuntuu aina välillä, että se ei ole sama asia. Et potilaita me hoidamme ja asiakkaille me asioita. Harkittavaksi muillekin, että kuinka moni tekee tätä, että käyttää niitä termejä vaihteen niin tarkoittain samaa asiaa. Vai onko sillä oikeasti eroa? Kun olen apteekissa, niin eihän mulla ole siellä potilas, vaan mulla on asiakas. Mä en hoida häntä millään tavalla.
Ja kuitenkin apteekki on sitten osa, tai pitäisi olla sit osa sitä hoitoketjua. Mutta taas tuon siihen, että apteekkisopimus, se ei, niin kun, apteekki ei ole siinä osallisena. Me vain niin kun vahdimme sen sopimuksen ylläpitoa. Mutta me ei olla siinä osapuolena. Meille ilmoitetaan, että teille tulee nyt tämmöinen asiakas. Että okei. Okay. Joo. Hyvä huomio tästä asiakasta. Haluatko Marjo ensin ja Helsingin kaupunkikin? Mä voin todeta tuossa, että tietysti jos olet apteekissa töissä, niin hän on sulle asiakas ja asiakas kun soittaa, mulla on asiakas. Mutta tämä erottelu nyt johtuu siitä, että sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädännössä puhutaan terveydenhuollon puolella potilaasta ja sitten puhutaan sosiaalihuollon puolella asiakkaasta. Ja sitten kun päihdehuollon puolella on asiakkaana ja potilaana, niin sit voi olla, että tulee yleisemmin sanottua asiakas. Et se johtuu ihan tästä, ja asiakasnimitys ehkä on yleisemmin käytössä myös potilaana. Mutta tähän loppuun voisin kyllä todeta, että Helsingin malliin niin on nämä innokylässä mitä täällä on kaikkea hyviä käytäntöjä kerätty, niin olen joskus aikaisemminkin toivonut, että siellä on aika paljon näistä hoitosopimusmalleista ja muistakin, mutta niissä, missä on kehitetty paljon näitä toimintoja, että veisitte eteenpäin niitä hyviä käytäntöjä, että kun ajattelee koko maata, nyt mitään kuntia sen kummemmin mainitsematta, ja kohta ollaan 18 maakunnassa, niin ehkä siellä yhtenevimmin tämäkin hoito toteutuu, mutta että ne menisivät ne käytännöt niin kuin laajemmin eteenpäin. Hyvä huomio, Marjo. Haluaako Helsingin kaupunki vielä kommentoida nopeasti? Sitten meidän täytyy mennä vielä eteenpäin ohjelmassa. Kiitos. Joo, siis tämä, että puhutaanko potilasta asiakkaasta, niin tässä tosiaankin tuli hyvin tämä selvennetty, että tämä on se ongelma. Mutta se, että tosiaankin meillä on niinku tämä malli, jota ollaan tehty yhdessä, mutta että kyllä täytyy todeta, että se, että kun on neljä eri psykiatri- ja päihdekeskusta, niin kyllähän nämä toteutukset aina on erilaisia, riippuen siitä, että miten organisaatio, miten henkilökunta sitoutuu niihin. Eli se, että jos pääsisi tällaiseen optimimalliin niin kuin koko Helsingissä, niin sellainen sitoutuminen vaatii aika paljon. Että tässä on aina nämä eri prosessitekijät, jotka vaikuttavat siihen. Mutta että se, että kyllä mä luulen, että jokainen allekirjoittaa tänne, että tähän tähdätään. Kiitos. Kiitos Marjo. Kiitos aamupäivän puhujat. Nyt me jatketaan